Hyvää iltaa, tässä on The Rambo Night, projekti 1, Jaakko, päivä 1. Jaakko on tämän hetkinen kohdehenkilömme, mutta tässä näette pari kuvaa Jaakosta, mutta mennään suoraan videoon ja aloitetaan puhumalla Jaakon aamusta. Jaakko, herää. Mitä? Kuka puhuu? Mitä? Missä? Katso tänne. Minne? Tänne. Kuka sä oot tai mikä sä oot? Me ollaan kuvausryhmä. Kuvausryhmä? Mitä te Niin me tultiin ei mua saa hemmetti kuvata. Niin me tultiin kuvaan sun päivääs. Et on ihan normaalisti vaan. Ei. Menkää pois. Ei. Hemmetin perut, menkää pois vittu. Joo, siis no me yritetään löytää Jaakko, mutta hyviä illan jatkoja vaan sinne.